Teillä on kuulemma tiukkoja kysymyksiä luvassa. Etkä aloita tuosta. Kysy seuraavaksi. Okei. Okay. Joo. Millainen kovis olit lapsena? Mä olin semmonen kovis, mä olin punkkari. Mulla oli semmonen farkku takki muistaakseni. Siinä oli kaikki hakaneuloja ja sitten kaikki merkkejä ja punkkibändien nimi. Mitä mieltä sä oot harrastukseen vuosimaksusta? No harrastusmaksut on tällä hetkellä aika korkeita. Laatuvaatimuksethan sen tekee oikeastaan, että mitä harrastuksen järjestäviltä seuroilta odotetaan. Osaatko leipoa? Mä oon aika huono leipoa, mutta kyllä mä osaan leipoa, mutta mä en ole kauhean hyvä. Onko sinulla ystäviä? Kyllä mä luulen, että mulla on ainakin ystäviä muutenkin kuin pelkässä Facebook-kaveriyhteisössä. Mitä pidät huumeista, huumeiden käytöstä? Mä oon hyvin huumeiden käytövastainen ihminen, et en kyllä hyväksy huumeiden käyttöä alkuun. Tykkäätkö uida? Kyllä mä tykkään uida, joo. Tykkäisitkö oikeasti olla kansanedustaja? Mä uskoisin, että mä tykkäisin. Mä en oo koskaan ollut. Mä olin kerran varaedustajana, mutta mua ei tarvittu silloin eduskunnassa. Miksi kouluissa on hometta? Hyvä kysymys. Kuule, sitä mäkin oon ihmetellyt. Ja sehän on ihan hirveä juttu. Et miten niitä on rakennettu niin jotenkin huonosti, että on tullut homekouluja vai mistä se oikein johtuu. Mutta joka tapauksessa täytyisi niinku asiat hoitaa sillä tavalla, että kenenkään ei tarvitsisi käydä homekoulua. Miten Porissa kehitetään maahanmuuttajatoimintaa? Olipa mielenkiintoinen kysymys. No mun mielestä tärkeää olisi se, että maahanmuuttajat pääsisivät mukaan meidän ihan kantasuomalaisten kanssa olemaan, että otetaan mukaan joka paikkaan harrastuksiin ja työpaikalla otetaan ja koulussa otetaan mukaan. Onko? Miksi haluat kansanedustajaksi? Mä haluan kansanedustajaksi siksi, että mun mielestä meillä on semmoista asiaa siellä, että mitä täytyisi päästä toteuttamaan. Ensinnäkin se, että se niin kuin äsken sanoin, niin se päätösvalta takaisin Suomeen. Miksi Suomessa ei ole prinssejä ja prinsessoja? No kyllä varmaan niitä jonkin verran kuitenkin ainakin näkee ainakin näytelmissä ja tällässä, mutta mä luulen, että se on vähän semmoinen satupainotteisempi enemmän. Oletko koskaan ollut oikeudessa? Olen ollut todistajan ja sitten mä sain joskus pullosta päähän, kun mä olin järjestysmiehen, niin siitä käytiin sit oikeuteen. Sitten mulla olisi vähän kysymyksiä vielä lisää. Mitä mieltä sä oot turkistarhauksesta? Turkistarhaus, se on toisille ihmisille elinkeino, mutta mä ajattelen myös asioista niin, että vaikka se olisi elinkeino ja sitä kautta se tarkoittaisi rahaa, niin raha ei ole kuitenkaan se asia, mikä kaikessa ratkaisee. Saataisinko kaupungin työntekijöiden työpanos tuottelijammaksi yksityistämällä palvelut? Jonkun verran pitäisi vähän yksityistää, että sieltä pitäisi karsia pikkasen sieltä palveluista pois, kyllä. Mitä kansanedustaja tekee? Kansanedustaja edustaa kansaa semmoisessa elimessä kuin eduskunta, joka säätää lakeja kaikkien ihmisten elämisen helpottamiseksi. Miksi koulun kello on väärässä ajassa? Onko teidän koulun kello väärässä ajassa? On. Miten maahanmuuttajoista voi tulla poliitikko? Samalla lailla kuin muistakin. Eli voi ottaa johonkin puolueeseen yhteyttä, jos haluaa mukaan politiikkaan. Ja koska nyt varmasti pääsee. Mitä leikkejä leikit pienenä? Voi kuule, mitähän me tehtiin. Me pelattiin kaiken näköisiä lautapelejä ja
Sitten leikittiin tietysti nukkejen kanssa ja leikittiin kotileikkejä ja leikittiin siinä niinku ruoan tekemisleikkejä. Ruoan laittaminen on vieläkin mun lempipuuhiani. Miksi koulua pitää käydä? Koulua pitää käydä, että oppii asioita ja sivistyy ja se luo sitten pohjaa tulevalle elämälle. Miksi uskoit pienenä joulupukkiin? Joka joulupukki oli kiva, kun se toi aina lahjoja. Miksi haluat olla poliitikko? No, mä haluan olla varmistamassa sitä, että suomalainen hyvinvointivaltio säilyy jatkossakin ja ne mahdollisuudet, mitä mä oon saanut Suomelta, niin ne on mahdollisia myös tuleville sukupolville. Mitä mieltä olet Porin katujen kunnossapidosta? No, kadut on aika huonossa kunnossa, että siinä pitäisi tehdä parannusta, ehdottomasti. Onko ufoja olemassa? Se nyt oli aika vaikea kysymys. En ole ikinä ufoja nähnyt ja kyllä mä vähän epäilen, ettei niitä kyllä ole. Ne on semmosia taruolentoja. Miksi koulussa jotkut juo energiajuomaa tai polttaa tupakkaa? En tiedä. Sitä tarvitsisi kysyä niiltä. Sitä mäkin olen suoraan sanottu ihmetellyt. Jotko ES? Anteeksi, mitä? Energiajuomaa. Joo, en juo. Missä eri maassa olet käynyt? No mä oon käynyt Ruotsissa aika monta kertaa, Norjassa on käynyt, Virossa, Saksassa, Tsekissä ja Italiassa. Ja Lontoossa tai Englannissa on käynyt, Lontoossa olin kerran. Kiitos. Oletko hyvä päättämään asioista? No, totta kai, en mä muuten hakisi eduskuntaa. Tiedätkö kuinka paljon sinua on verta? Verta? 5 litraa. Mikä on lempiurheilulajisi? No mä työskentelen jääkiekkoseurassa, että mun ehkä pitäisi sanoa jääkiekko, mutta mä oon itse pelannut juniorina jalkapalloa, että kyllä mä jalkapallostakin tykkään tosi paljon. Saisitko presidentin kylään kouluumme? Se olisi kyllä aika iso tavoite. En osaa sanoa, saisiko sitä. Se on varmaan kysytty mies. Miksi lapset eivät saa äänestää? No ehkä lapset ei vielä tiedä niitä kaikkia asioita, mitä pitäisi ottaa huomioon sit, kun valitaan niitä päättäjiä. Mitä harrastat? No, mä harrastan sitä koirien kanssa lenkkeilyä ja sitten ruoanlaittoa. Mulla on ruokablogi tuolla ja vähän tuommoisiin erityisruokavalioihin on perehtynyt. Ja sitten on mukana kaiken näköisessä järjestötoiminnassa ja sitten tässä politiikassa myöskin. Oliko kiva olla haastateltavana? Tosi hauskaa. Mut joko sen loppu? Menikö se näin nopeasti? Tuntuu, että meni ihan yhdessä huijauksessa. Uskoks te vielä joulupukkiin? Ei. No miksette? Kyllä mä ainakin uskon. Et usko. Et usko.